Siinä on niitä mittakehikoita, mihin ne vertaa nolla kameralla sitten noita nippuja. Globissa on kameroita kahta puolella. Siihen vaan harja on suunnilleen tuossa. Merkkinä on, tai siinä on keppi, sumun keppi tuossa. Millä tuohon sermin kohdalla siinä. Se on sattunut aika mukavasti. Kalosset, jalakka ja kuorma on lähetetty. Ne on vaan tämmösen rautakehikot, mitkä näkyy nyt nippua vasta. Siinä on vähän valakosta teippiä. Teippiä on niinku, että ne erottuu nuo. Tää onko nuo heijastin teippiä ne taittaa. No, eikö se taas pelaatte? Viivakohdin luki. Tämä kantattu. Ja nyt nämä on niinkö traumattingi, eli kameramittausta. Tuossa näkyy, minkä suorite on tullut perille. Ei oo painoa, tuolla näkyy sitten. Jos vaaka olisi, niin ulosvaakaus kyllä tai ei. Ja sitten onko nosturi matkassa? Jaa, ei. Ja nyt se on näkyy, että on nosturi matkassa. Ja sitten syttyy vihreäksi tänne. Ja nyt kun se on yhden erän kuorma, niin siinä vaan kaikki on. Jos on vaikka keskinipussa olisi jonkun toisen erän puita, niin tuosta vaan painetaan de la trave, niin siinä tulee noin. Ja sitten pystyt lisäämään, vaikka tuolla olisi yksi tuolla ylhäällä. Siinä tulee B, painat yhden kerran, tulee C. Niin se sitten eteenpäin, kun miettii, se kyselee järjestyksessä A, B, C, että mikä on mikäkin erä, vaan nämä on, nyt otetaan pois. Pois, kun se on yhden erän kuorma. Ja siinähän se näkyy kuvassa tuo aurinko niin häikäisee tuo. Saatko tuon varjoa tehtyä ja värittää. Siinähän se näkyy tuo kehikko. Siinä on joka. Tämä ei ota niin monesta kulmasta kuin tuolla massatehtaalla. Tässä joku 9 ja on massatehtaalla taitaa 12 eri kuvaa tulla. Siitä vaan eteenpäin, mutta tuota minä en nyt tiedä, joo. Siinä on sortimentti, puutavaralaji ja ennakkomotit paljon vaan. Tai eränumeroita ja leimoja en ala näyttää. Aha. Se on liikaa tuota. Nyt se. Täällä on nämä samat, mitkä on aina ennenkin ollut. Mä ei tarvitse laittaa mitään lisää. Siitä vaan täällä nyt vaan odotella, että tuleeko koen nippu. Nyt meni mittauksen kuormaja. Eilen meni kokkeeseen, meni keolanippukärrystä. Jos se menee kokkeeseen, niin se sylykäsee tuosta keltaisen lapun ja
se pitää panna sen koen nippun kiinni, niin sen sillä tunnistaa sitten sen koen nipun tuolla mittauksessa. No niin, viimeinen nippu meni kokkeeseen. Ja on ymmärtänyt tilanteen vakavuuden. Tämä ei aiheuta mitään sen kummempaa, kun nämä vain tuon niittain täältä tulee näitä koen nippulappuja. Täällä lyömässä tehtävä ne pitää niitata tuon nippuun kiinni valakoiset laput. Tämä on yksin tellaukas. Ja siihen vaan kiinni. Siinä ei lämmittä muuta kuin tuo. Siinä näkyy, tuossa se näkyy mitä minä olen yhdellä videolla sanonut. Vastaanottokuitin numero loikkii tuossa. Se on sama numero tuossa. Tuossa on eränumero ja päivä. Sitten kun on yhtiö omia mehtiä, niin se näkyy vaan tuommoiset lyhenteet tuossa sinne ja sen kummempaa nimeä. Sen kummempaa nimeä enää. On siitä kiristäjä. Kiristäjä aati. Valmiiksi. Iltapäivän puolella saapi teepuseerossa kävelee.
alettava kahtelemaan jo sortsit kohta työhousuukset. Ihan tarpeeksi näin pitkien housujen kanssa saanut värkätä. Oo, semmosta. Pankaa muuten kanavaa tilaukseen ja jakakaa ja tykkäilkää. Niin. Saas vähän kalustoa investoitua, että pystyy tuota pikkusen kontenttia tekemään lisää. Oo, mutta se siitä. Katsotaanpa se peruutuspaikka siihen, miten se käypi. Miten sinne äijän käypi, mä en tiedä yhtään miten ne on tehneet sen. Tuo perkele, se on semmonen laitos, että se pitäis mehtään nakata. Ja minkälainen peruutuspaikka siitä on tehty, että miten sinne, pääseekö sinne edes peruuttamalla. Saappat nähdä. Halpamatkalaiset, saavumme junoon Suontoon. Tämä metropolia sijaitsee Pajalasta paljonko se on? 60, mitä se on? Näkee kuin 56 kilometriä. 56 kilometriä tuota Pajalasta Kirunaan päin. Tämä on tämmönen vilikas kyläpahanen. Täällä on on pizzeriat ja baarit ja ruokakaupat ja mitä täällä kaikkea oli. Vilikastunut tämä kylä helvettiin, kun se kaivos tuossa Pajalassa pyörii, ja se on tällä kaivosyhtiö sillä kuljetusliikkeellä Kaunis Ironilla, niin on kuskilla yksi vaihtopaikka tässä Junosuonnon kylällä, niillä on korjaamo siinä, ja se taitaa ihan, minä en tiedä onko ne peräti, että se on Vistin, eli tämä pohjoisen Suomen niin Volvon jälleenmyyjän semmonen niin pikkuinen haarakonttori. Siinä on ihan Vistin kyltti siinä on seinässä. No Volvon vehkeet on, niin ne minä tekääkö sinne sitten ihan merkkikorjaamo äijät tekemässä siinä veristalla ne remontit. Täältä saapi kuorma-auton rattaata ja on pesula, rekkapesula on. Se on joku 2 vuotta vanha pesula. Tämä heräsi Elloon tuon kaivoksen ansiosta tämä kylä. Nyt tehdään tätä tietä uusiksi. Siellä on takana on korjaava rakennus. Siinä on niin renkaan vaihto näkyy menossa yhteen Malmin autoihin. Siinä takana on seisoo parkissa autoja. Ja tässä on ne rekkapesula. Save it, truck wash, Juno Suando. Kerran on käyttänyt autoa. Oliko se viime vuosi sitten keväällä, kun kevätpesu tehtiin. Siinä on ihan viimeisen päälle kaikki löytyy. Ja mahtaa siinä harjakone olla. Alustapesut ja kaikki siinä on. Ja minä en tiedä miten se toimii. Se taattaa olla tuollainen tilauspesula, että se pitää
hilata sen pesutuhto, niin tulee ne äijät peseemään. No Malmi auto. Thank you.
Tää nostaa vähän tuota... persettä ja keollaa autosta. Katsotaan lähteekö tämä talumaan mihinkään. Tästä mä oon saatana kyllä varmasti niin raskas liikkeelle lähtemään. Nauhun. Ryömiällähän se lähti. Kestääkö se lyyvät tuota CH yhden pykälän isompi? Ja mennä perkele. Mennekö? Tämä se mahtaa pahin kohta tässä. Nyt olla eturattaan kohdalla. Nyt! Ei pysähtynyt on. Ei onneksi pysähtynyt. Mennään vähän vilikutin väläkytin valloa päälle. Ei tullut kettä. Enää huoli, siitä tasot alas. Melko oli raskas tuota taival tullattu. Ryömiälläkin niin ihan... piti oikeesti niinku kaasulla tulla koko ajan. Ei niinku... Ei rullannu, ei yh. Odotan tätä. Semmonen louhikko oli, että... kurkata nämä. Rattajen välit. Ei nähdä missä. Ei näky. Semmonen siitä tuli. Semmonen törkylä jää siitä tuli. Pajala Metropoli. No, eikö ne ottanut tuota zoomia? Eikö sitä olla L-positiivisuuden niin synnyysijolla, vai oliko se kuolemansijolla? Eikö se tänne Lars Leivi heittänyt veivisen sille? Voi vaikka Jokmokista olla lähtenyt. Lestatiuksen Lars Leivi. Vai Juhani, vaan mikä se oli. Tämmönen pikkunen kyläpahan. Kauheeta, kun kallistaa, kun niin korkea niin. Hotelli ihme vähän on autoja nyt tuossa. No melko viikolla monesti on puolillaan tuo pihaakan. Tuossa kaivoksella kuluu keväkiin tuota keikkahommalla. Keikkatyöläiset sun muut niin yöpyy tuossa, josta tiedä minkä tää siellä vieraan lennot. Isoja pamppuja näkyy yöpyvän tuon pitkiä ja leveitä. Versuja ja olovoja joskus tuossa pihalla. Ei näytä oo 103 kilometriä Oskotikilille matkaa. Tää tehtaalle on vielä 180.
1990 taittaa. Siitä kun lähtee vasuri, niin mennään kolaan. Tuosta me ajetaan tuota. Tuonne minne tuo kääntyy tuo kaasuauto. On 20, mitä sitä on matkaa tuonne. Kolaariin tuosta ajetta. Tuosta ajetta aina kuorman kanssa, kun mennään tuonne kolaarin asemalle. Viihän tuota havukuitia. Kyllä tuossa on kalasavustamo tässä. Tää se tekee niinku eri kalatuotteita. Sillä on semmonen myyntiauto, se aina kerran viikkoon, kun se kiertää tuossa meidän kylälläkin. Tää tulee siihen viinakaupan pihalle. Hyvä, siinä on eri sorttista kallaa. Ajalla piiloo plootti. Auto hajottaa. Semmonen oli Pajalan kyllä.